Tässä on minun tämän iltainen aihe. Se tuli vähän yllättäen. Tämä ei ole ehkä minulle ihan tyypillisin puhe ollenkaan, mikä tästä nyt tänä iltana tulee. Mutta en minä tästä aiheesta irti päässyt. Eli uskollinen Herran palvelija. Siinä on meidän nyt aihe. Ja tässä on Jeesuksen sanat. Hänen Herransa sanoi hänelle, hyvä on sinä, hyvä ja uskollinen palvelija. Vähässä sinä olet ollut uskollinen, minä panen sinut paljon haltijaksi. Mene Herrasi iloon. Nämä on Jeesuksen sanat leiviskävertauksesta. Kaksi leiviskaa saaneelle ja viisi leiviskaa saaneelle. Ja mä katson niitä sanoja, kuuntele, kun Jeesus tulee eräänä päivänä kohtaamaan meidät. Niin mä ainakin itse ja uskon, että sinäkin haluaisit sydämestäsi kuulla Herralta nämä sanat. Ja kun Jeesus aloittaa tämän leiviskävertauksen, niin hän sanoo näin, että sillä tapahtuu niin kuin tapahtui. Ja sitten hän kertoo sen leiviskävertauksen. Eli kerran tulee tapahtumaan niin kuin tässä vertauksessa tapahtui. Ja tämä opetus, minkä Jeesus opetti, se liittyy monien vertauksien ja Jeesuksen puheiden sarjaan siitä, mitä merkitsee hänen tulemuksensa takaisin maan päälle. Eli tässä on kysymys siitä, että me valmistumme Herran tulemukseen. Ja tästä on varmaan täällä puhuttu. Uskon, että joka puolella tänä aikana puhutaan Herran tulemuksesta, Herran odottamisesta ja valmistumisesta siihen. Mutta jos joku on tärkeää, niin mä haluaisin kerran kuulla minun Herrani suusta nämä sanat. Eikö niin? Ja sinäkin haluaisit kuulla. Hyvä on sinä, hyvä ja uskollinen palvelija. Ja lopuksi mene Herrasi iloon. Tämä olisi nyt meillä niin kuin aiheena. Nyt me voidaan puhua uskollisesta Herran palvelijasta tai luotettavasta Herran palvelijasta. Nämä on sama. Uskollinen tulee uskoa sanasta ja luotettava tulee luottaa sanasta. Eikö usko ja luottamus ole aika lailla sama asia? Voi puhua myöskin palvelijasta, lähettiläästä, huoneenhaltijasta, jopa ystävästä. Ja mä uskon, että tänä aikana Herra tarvitsee luotettavia palvelijoita tähän aikaan, juuri tähän aikaan. Ja Herra tarvitsee sinua. Vaikka sä olet ajatellut, että ei ole minulla edes sitä yhtä leiviskää, jonka minä kätkisin, mutta asia ei ole niin. Jumala on antanut kaikille meille elämän. Ja se on se ensimmäinen ja tärkein asia, mikä meidän tulee antaa Jumalan vaihetuspöydälle. Sitten ennen kuin menen tähän varsinaiseen aiheeseen, mä haluaisin painottaa tällaista asiaa. Me pelastumme armosta, mutta palvelemme rakkaudesta. Sillä armosta te olette pelastetut uskon kautta, ette itsenne kautta. Se on Jumalan lahja, ette tekojen kautta, ettei kukaan kerskaisi. Pelastus meille tulee armosta Jeesuksen ansion tähden. Hän on ansainnut Golgatan ristillä meille syntien anteeksaamisen, jonka myötä me uudesti synnymme Jumalan lapsiksi. Hän on ansainnut meille myös Pyhän Hengen lahjan. Hän on ansainnut meille Jumalan lapsi oikeuden. Sitä me emme voi millään omalla suorituksellamme saavuttaa, ja siihen me emme voi mitään lisätä. Se on lahja, jota Jumala tarjoaa. Ja meidän sydämemme rukous on, että kaikki saisivat kuulla, kaikki saisivat ottaa sen vastaan. Eli me emme oikeastaan, kun me puhumme Jumalan palvelemisesta, niin mä en puhu siitä nyt erityisesti tänä iltana, kuinka sinä pelastut. Pelastus on, kun sydän nöyrtyy Herran edessä ja ymmärtää, että minä tarvitsen Golgatan ristin työtä. Ja minä haluan antaa elämäni hänelle. Silloin Herra on valmis ottamaan vastaan. Sitä, joka minun tyköni tulee, minä en heitä ulos, sano Herra. Ja tämä on niin ja aamen tänäkin iltana. Mutta
Kun me olemme tulleet uskoon, kun me olemme tulleet pelastetuiksi, niin ei me nyt sitten vaan odotella täällä, että koska me päästäisiin taivaaseen. Hyvänen aika. Vaan meidät on kutsuttu palvelemaan Herraa. Niin kuin tämä jatkuu, sillä me olemme hänen tekonsa. Siis hän on uudesti luonut meidät. Hän on antanut meille uuden sydämen, uuden hengen, pyhän hengen. Me olemme Jumalan tosiaan luomuksia, uusia luomuksia Raamatun mukaan. Me olemme luodut Kristuksessa Jeesuksessa hyviä töitä varten, jotta Jumala on edeltäpäin valmistanut, että me niissä vaeltaisimme. Eli Jumalalla on meille, kun me olemme tulleet uskoon, hän on saavuttanut niin kuin tärkeimmän päämääränsä, että hänen ristin työnsä ei jää turhaksi meidän elämässä. Mutta se, missä hebrealaiskirje sanoo, ettei se jäisi turhaksi, niin se tarkoittaa myöskin uskovia, ettei se jäisi turhaksi. Herralla on paljon enemmän kuin vain viedä meidät pelastukseen iankaikkiseen elämään. Hän haluaa pelastaa meidän elämän. Hän on valmistanut meille uuden ihmeellisen elämän hänen kanssaan. Ja siinä elämässä on hedelmä. Jeesus sanoi, älkää kootko rikkauksia tänne maan päälle, vaan taivaaseen. Siellä ei koi syö eikä ruoste raiska. Se säilyy. Ja sen tähden tämä näköala, se tulisi olla meidän sydämessä ja se on ihana näköala. Sinun elämäsi ei ole turha, se ei ole tarpeeton. Sitä ei ole luotu kantamaan hedelmää tämän maailman ruhtinaalle. Sinun elämäsi on luotu kantamaan hedelmää elävälle Jumalalle. Ja se elämä on hyvä. Se elämä on hyvä ja se hedelmä on hyvä siitä elämästä. Tässä on esimerkki siitä, kun Paavali oli julistanut evankeliumia Tessalonikassa, niin mitä siellä tapahtui? Paavali kertoo näin, he kertoivat, että millainen meidän tulomme oli teidän tykönne, mitä siellä tapahtui. Kuinka te epäjumalista käännyitte Jumalan tykö? Se oli se ensimmäinen asia. Ihmiset kääntyi Jumalan tykö, ne teki parannuksen. Mutta sitten palvelemaan elävää ja totista Jumalaa. Ja odottamaan taivaista hänen poikaansa, jonka hän on herättänyt kuolleista. Jeesusta, joka pelastaa meidät tulevasta vihasta tai tulevalta vihalta, toinen käännös sanoo. Eli me käännymme palvelemaan ja samalla odottamaan Herraa. Mä en aio puhua tänä iltana ollenkaan Jeesuksen tulemuksen merkeistä ja oletko seurannut ja onko varma niin taikka näin. Vaan mä kerron siitä, miten Jeesus haluaa meidän odottava hänen tulemustaan. Ja se me nähdään, että hän haluaa löytää meidät palvelemasta. Näitä samoja lukuja, mistä tuo alkukin oli. Herransa odottava huoneenhaltija palvelee Herransa uskollisesti. Jeesus sanoo, valvokaa siis, sillä ette tiedä, minä päivänä teidän Herranne tulee. No niin, ja sitten kuuntele. Kuka siis on se uskollinen ja ymmärtäväinen palvelija, jonka hänen Herransa on asettanut pitämään huolta palvelusväestään, antamaan heille ruokaa ajallansa, autua se palvelija, jonka Herransa tullessa havaitsee näin tekevän? Kun Herransa palvelija odottaa Herransa, hän toimittaa Herransa tahtoa. Ja nyt jos oli kysymys palvelijasta, tässä ehkä ihan semmoista pääpalvelijasta, joka pitää huolta toisista palvelijoista, niin Herra vaan työskentelee siellä, hän tekee sitä tehtävää, jonka Herra hänelle uskoi. Jeesus haluaa meidät löytää ahkeroimasta hänen elopellollaan. Se on sitä, mitä on Jeesuksen odottaminen. Sitten Markuksen evankeliumissa Jeesus sanoi, on niin kuin muille maille matkustaneen miehen, kun hän jätti talonsa ja antoi palvelijoilleen vallan kullekin oman tehtävänsä, hän käski myös ovenvartijan valvoa. Näinhän Jeesus on mennyt. On niin kuin tässä tapauksessa. Eli hän on antanut omilleen omaisuutensa vallan tehtävän. Ja voi kuinka hän iloitsee, kun hän löytää meidät tekemässä sitä, mitä hän käski tehdä. Ja kaiken tämän Jeesuksen palvelimisen syvin motivaatio
on rakkaus Jeesukseen. Tänä aikana puhutaan paljon rakkaudesta, mutta täytyy määritellä, että se on rakkaus Jeesukseen ja se on Jeesuksen rakkaus. Sitä on Jumalan rakkaus. Ja silloin me ollaan oikeassa rakkaudessa kiinni. Vain väläyttelen monia Raamatun kohtia tänään. En käy niitä tarkasti läpi, vaan nostan jotain sieltä. Te muistatte, kuinka Pietari kielsi Jeesuksen siellä Kaifaan pihalla. Ja itki katkerasti ja katui, mitä tapahtui. No Jeesushan oli ennalta sen puhunut. En mene siihen syvemmin. Mutta kun Jeesus halusi palauttaa Pietarin ja eheyttää ja parantaa hänet hänen lankeemuksestaan, hän kysyi häneltä 3 kertaa, rakastatko sinä minua? Ja Pietari vastasi, rakastan. Eli se motivaatio meidän palvelemisellemme on se, että me tahdomme osoittaa rakkautta Jeesukselle. Ja se on se motivaatio, vaikutin, jolla me jatkamme työtämme, jolla me kestämme silloinkin, kun tulee vaikeuksia vastaan. Kyllä Pietarikin sai sitten tehtävän osoittaakseen sitä rakkauttansa Jeesukseen, niin kuin tässä kaitse minun lampaitani. Se ei aina ehkä ollut niin helppoa hommaa se lampaiden kaitsinta. Ja voisi ajatella, että olkoot juuripäät. Mutta, ja menkööt minne menevät. Mutta kun hän muistat, että minähän palvelen Jeesusta. Minä rakastan Jeesusta. Ja Jeesus sanoi, että jos sä rakastat minua, niin kaitse minun lampaitani. Eli se, mitä me teemme, vaikka yhdelle vähemmistä, niin se on sitä, että me rakastamme Jeesusta. Ja tämä on hyvin tärkeä nähdä. Tällainen jo edesmennyt, kovasti minun arvostamani, terapeutti ja mitä kaikkea hän olikaan, Erik Evalds, on kirjoittanut yhdessä kirjassaan näin. Kaikki, minkä ihminen tekee pelkästä velvollisuudesta, pakosta, tai siksi, että on käsketty, kuluttaa häntä raskaasti. Kaikki, minkä hän tekee, koska kokee sen sydämessään todella arvokkaaksi, innostavaksi ja tietyllä tavalla omaksi asiakseen, antaa hänelle koko ajan yhä lisävoimaa. Ja tämä ilmapiiri, tämä motivaatio, tämä henki meillä tulee olla Jumalan seurakunnassa. Tämä ei ole käskytys ja tällainen pelosta ja kaikenlaista muista motivaatioista, vaan siitä ilosta, siitä kiitollisuudesta, Herran palvelmista, mitä hän on itse tehnyt meidän edestämme. Oikeastaan tämä on sananlasku, josta kimposi koko tämä tämän illan puhe. Kuin lumen viileys elon aikana on luotettava lähetti lähettäjälleen, Herransa sielun hän virvoittaa. Kuin pilvet ja tuuli, jotka eivät sadetta, tuo on mies, joka kerskuu lahjoilla, joita hän ei anna. Ruotsinkielinen Raamattu kääntää, joka ylpeilee anteliaisuudellaan, mutta ei pidä sanansa. Ja mä ajattelen, että tahdothan sinä ja tahdonhan minä olla sellainen Jeesuksen luotettava lähetti, joka virvoittaa meidän Herramme sydämme. Ja niin kuin sanot, kuin lumen viileys elon aikana. En tiedä, oletko sinä joskus ahkeroinut kesähelteillä, heinäpellolla tai jossain. Minä olen lapsuudessa ja nuoruudessa. Kuinka moni on kokenut sitä? Aika moni. Hienoa. Ja kyllä silloin tiedät, että kun oikein kuuma ja janottaa ja on, ja sitten joku tuo raikasta, kylmää, hyvä juotava sinne. Kuin lumen viileys elon aikana. Se on luotettava lähetti lähettäjälle. Hän virvoittaa isäntänsä sielun. Me voimme ilahduttaa Jeesuksen. Me voimme ilahduttaa meidän Herramme olemalla luotettavia lähettiläitä. Eli siitä me puhutaan tänään. No, palveleminen tarkoittaa Raamatun mukaan kuulumista jollekin kokonaan. Ja tässä valossa meidän tulee nähdä näitä Jeesuksen opetuksia. Esimerkiksi tämä,
Ei kukaan voi palvella kahta Herraa, sillä hän joko vihaa toista ja rakastaa toista, tai on uskollinen toiselle ja halveksii toista. Ette voi palvella sekä Jumalaa että mammonaa. Ja kun Jeesus asetti omansa, että he palvelevat häntä, niin hän sanoi selkeästi, että te olette liittyneet minuun ja te palvelette minua. Te ette voi samanaikaisesti palvella tämän maailman ruhtinasta. Ja tämä on palvelemisen hyvin tärkeä näkökohta. Ketä me palvelemme? Ja kun me tarkkailemme omaa elämäämme, me saatetaan huomata, että oho, nyt lipsahti. Nythän mä menin ihan toisen Herran palvelukseen. Ja vähitellen me alamme oppia tuntemaan, mitä on olla Jeesuksen palveluksessa. Ja palvella häntä koko sydämisesti. Nimittäin uskolliseksi palvelijaksi harjaannutaan. Se ei ole, kun vasta on uskoon tullut, niin välttämättä ihan automaatio. Koska meillä on kaikki se vanha vielä vaikuttamassa meidän elämäämme. Mutta vähitellen, kun me alamme oppia tuntemaan meidän Herraamme, Jumalan sanan ja rukouksen seurakunnan kautta, niin me harjaannumme erottamaan hyvän pahasta, niin kuin hebrealaiskirja sanoo. Haluatko sinä oppia harjaantua erottamaan hyvän pahasta? Että et sä juokse minkä tahansa tuulen mukaan. Etkä sä ole vietä aikaasi ja tuhlaa elämääsi missä tahansa jutussa. Vaan sä opit itse henkilökohtaisesti harjaantumaan sen ymmärtämään, mitä sinun elämäsi kuuluu. Mitä sinun tulee tehdä. Joka on uskollinen vähässä, minä panon paljon haltijaksi. Eli tämä on se liikkeelle lähdön vaihe. Eli lähdetään harjaantumaan. Tästä on varmasti monilla olisi paljon jaettavaa. Minullakin olisi, mutta mä ajattelin, että mä tänään puhun enemmän sanaa ja vähemmän jätän nämä menneet muistelut. Se on nimittäin näin. Ja sitten toinen asia, mikä vaikuttaa siihen, millaisia palvelijoita meistä tulee, niin on valinnat meidän elämässä. Jos me isoissa asioissa valitsemme väärin, niin kuin mä yhdessä opetuksessani johdatuksesta puhuin, että ole tarkka, että valitset oikean junan, jos olet menossa. Jos se on varsinkin semmoinen pitkän matkan juna, josta ei jäädä pois vähän aikaa, niin ole tarkkana sun valinnoissa. Tule pitkä matka takaisin. Ja ne valinnat ohjaa meidän elämäämme. Isoissa, varsinkin isoissa asioissa, väärät valinnat voi johdata meidän aivan sivuraiteille. Ja siellä on niin paljon vaikeampi palvella Herraa koko sydämisesti, kun on niin paljon vääriä ikeitä kannettavana. Ja näin kaikkien valintojen edessä on syytä olla Herra edessä ja kysyä hänen mieltään ja hänen tietään. Ja hän kyllä osoittaa tien. Meillä tulee elämässä olemaan aikoja, jolloin on isoja valintoja. Sitten mennään, kun on varma, että tämä on se, mistä Herra on puhunut. Niin sitten mä menen siihen junaan ja mä en siitä junasta lähde pois ennen kuin hän sanoo, että nyt tulee pysäkki, nyt hyppää. Mä vien sun toiseen junaan. Eli valitkaa. Tämä oli Joshua sano näin. No sitten ahkerointi kuuluu tähän luotettavana olemiseen. Ja tässä on taas ihana sananlasku. Kylvä siemenesi aamulla, äläkä hellitä kättäsi ehtoollakaan. Sillä et tiedä, tuoko onnistuu vai tämä, vai onko kumpikin yhtä hyvä. Eli näin Jumalan sana kehottaa. Ahkeroidaan. Olemme luotettavia, kun me ahkeroimme. Sitten tällainen sananlasku siihen kanssa tupsahti. Joka panettelijana käy ilmaiseen salaisuuden, mutta jolla on luotettava henki, se säilyttää asian. Ja erityisesti, jos sinä voisi sanoa nyt kaiken kaikkiaan nämä kielen alueet, se on yksi aivan tärkeä pyhitysalue meillä, kun me ollaan Herran palvelijoita.
Että me ei todellakin suullamme kirota ihmisiä ja sitten ylistämme Herraa sillä samalla suulla. Ja myöskin, että me olemme luotettavia, me säilytämme asiaa. Jos sä kaipaat sielunhoitajaksi tai rukouspalvelijaksi, niin sun täytyy harjaantua, että sä kuuntelet. Mutta sitten sä et puhukaan enää muuta kuin Jumalalle siitä asiasta. Tämä on hirveän tärkeä asia. Ollaksemme luotettavia palvelijoita, meillä on näitä kasvun alueita, kasvun haasteita koko ajan elämässä. Ja missä tehtävässä olemmekin, niin sitten vähän senkin mukaan on näin. Itse kun olen Jumalalta, ymmärrän näin, että olen saanut joka tapauksessa kutsun opettaa Jumalan sanaa. Ja te ymmärrätte, että se on jotakin, joka edellyttää tietyillä alueilla erityisesti harjaantumista. Yksi on se, että suu täytyy olla aika hiljaksi, ettei sieltä mitä tahansa tulisi. No, sitten Raamattu sanoo, Jeesus sanoo saman asian, mutta Kolossalaiskirjassa Paavali sanoo, kaikki mitä teette, se tehkää sydämestä, niin kuin Herralle eikä ihmisille. Tietään, että saatte Herralta palkaksi perinnön. Te palvelette Herraa Kristusta. Eli tehdä sydämestä niin kuin Herralle eikä ihmisille, vaikka palveleekin ihmisiä. Niin se on. Kun Jeesus käski sanoi Pietarille, Pietari, että mä rakastan sinua. Hän sanonut Pietarille, että ihanaa, kiittele sitten vaan ja kerro, että sä rakastat mua. Vaan sanoi, että mene karitsoita ruokkimaan. Sillä lailla sä voit osoittaa, että sä rakastat minua. Koska Jeesus rakastaa niitä karitsoita, Jeesus rakastaa niitä vähän vanhempiakin lampaita, joita pitää ruokkia. Mitä sitten on sydämestä rakastaminen ja sydämellä tekeminen? Mitä Raamattu tarkoittaa sydämellä? Me puhutaan sydämen uskosta, sydämen puhdistuksesta, sydämestään tekemisestä, koko sydämisyydestä ja niin edelleen. Mitä Raamatussa tarkoitetaan sydämellä? Nyt tulee Sarille ensimmäinen hebrean kielen sana. Sydän on hebreassa lev. Sana. Ja kreikassa kardia. Ja se tarkoittaa ihan tätä, mikä pumputtaa verta minun kehoni, niin että mä pysyn elossa. Ja siinä. Se tarkoittaa sitä. Se on se sama sana. Mutta se on jännä asia, että se ei sen merkitys Raamatussa on erittäin harvoin, tämä varsinaisesti tämä sydän. Vaan Raamattu puhuu käyttäen sanaa sydän, sekä vanhassa että uudessa testamentissa, ja se merkitsee niin kuin koko sisäistä ihmistä. Hänen tahtoaan, ymmärrystään, mieltään, voisin melkein sanoa jopa tunnetta. Kun me monesti ajatellaan, että se on se tunne vai kun se on, kun me sydämessä tehdään. Ei. Eihän me olla pelkkää tunnetta. Joskus se tarkoittaa samaa kuin sielu, jolle on oma sanansa, toinen sana, nefes. Ja sitten tulee harvoin myös omaa tuntoa, jolle on myöskin oma sanansa. Eli nyt on tärkeää ymmärtää, että ymmärrys ja tahto ovat sydämen ominaisuuksia. Ja tähän tulee heti esille, kun me kysytään joltakin, tahdotko sinä pelastua? Tahdotko sinä antaa elämäsi Jeesukselle? No jos joku sanoo, että ei tunnu siitä, niin ei me siihen peräännytä vielä, että okei, no odottele sitten, kun rupeaa tuntumaan. Vaan me kysymme, että mä kysyn sulta, että tahdotko sinä? Ja mä osoitan Jumalan sanasta sen, että mitä se merkitsee ja mitä merkitsee myös kulkea pelastuksen ohi. Käytätkö sinä sitä sinun tahtomaailmaasi niin, että sinä myönnyt taivutat sen Jumalan tahtoon sun elämässä? Koska Jumalan tahto on pelastaa. Jumala haluaa pelastaa jokaisen.
Ja se on tahdon ratkaisu. Joku saattaa sanoa, että musta ei tunnu yhtään pelastetulta. No, seuraat Jeesusta, annat sun ymmärryksesi ja tahtosi mukaan, seuraat Jeesusta, niin jo alkaa tuntumaan. Eli tunne on viime kädessä se, mikä tulee perässä. Voi kuinka monta kertaa ihmiset sanoo, että kun ei tunnu siltä eikä tunnu tältä. Ja mä sanon, että ei usko ole tunteissa. Usko on meidän sydämemme tahdon ja ymmärryksenkin asia. Eikö totta? No tässäkin sanotaan, katsokaa siis kuinka vaellatte, ei niin kuin tyhmät, vaan niin kuin viisaat. Ottakaa vaari oikeasta hetkestä, sillä aika on paha. Niin on. Älkää sen tähden olko mielettömät, vaan ymmärtäkää, mikä Herran tahto on. Tässä on kysymys koko ajan, että ymmärrä, missä mennään. Ja sitten annetaan ihan selkeitä ohjeita. Älkää juopuko viinistä, sillä siitä tulee iristysmeno, vaan täyttykää hengellä ja niin edelleen. Eli ymmärtäkää, mikä Herran tahto on. Sanalaskut, nyt on 28 jakeesta luvusta jäänyt. Jäi pois, mutta sieltä se löytyy. Pahat ihmiset eivät ymmärrä, mikä on oikein, mutta ne, jotka Herraa etsivät, ymmärtävät kaiken. Ja jos nyt jotakin, niin tässä ajassa, mä luulen, että me, jotka olemme Herraa jo jonkun matkaa kulkeneet hänen kanssaan, niin huomaamme, että todellakin me ymmärrämme, missä me esimerkiksi mennään tässä ajassa. Ihmiset, jotka eivät tunne Jeesusta, eivätkä tunne Jumalan sanaa, niin ne hortoilee aivan pimeässä. Ne muuttaa valkoisen mustaksi ja mustan valkoiseksi, ja ne ovat niin sivistyneitä ja niin viisaita, etteivät niinku, ei kerta kaikkiaan niinku näe ollenkaan totuutta. Ja Raamattu sanoo, että jotka Herraa etsivät, ymmärtävät kaiken. Eli tämä on ihan päinvastoin, kun joku ajattelee, että tämä uskoo jotakin semmoista ihmeellistä tunnejuttua ja näin. Ei, tämä on äärettömän järkevää, äärettömän paljon ymmärrystä antavaa koko elämään ja elämän mielekkyyteen, koko maailman käsitykseen, ihmiskäsitykseen, kaikkeen sellaiseen. Jumalan armahtava laupeuden kautta kehoitan teitä, veljet. Antakaa ruumine eläväksi pyhäksi Jumalalle mieluiseksi uhriksi. Tämä on teidän järjellinen Jumalan palveluksenne. Pitäisi olla looginen Jumalan palvelus, vielä tarkemmin sanottua. Älkääkä mukautuko tämän maailmaan ja menoon, vaan muuttukaa mielenne uudistuksen kautta, jotta voisitte tutkia, mikä on Jumalan tahto, mikä on hyvää hänen mielensä mukaista ja täydellistä. Tämä järjellinen Jumalan palvelus voidaan kääntää looginen Jumalan palvelus. Edellä on Paavali puhunut siitä, mitä Jeesus teki efesolaisten edestä. Niin päätelkää nyt siitä ihan järjellisesti, kuinka teidän tulee antaa oma elämänne Jeesukselle. Olkaa kiitollisia, antakaa itsenne Jeesukselle, joka on antanut kaikkensa teidän edestä. No niin, ymmärrys ja tahto ovat sydämen ominaisuuksia, ja ne saavat valoa mistäs muualta kuin Jumalan sanasta. Eikö totta? Jumalan sana on jalkaini lamppu. No sitten meillä on tämä rukous, puhdista minun sydämeni. Mitä me sillä tarkoitetaan? Puhdas sydämiset, palvelijan tulee olla puhdas sydäminen, se on tärkeää. No useimmiten me tarkoitetaan sillä varmaan omalla tunnolla olevia asioiden pois panemista ja anteeksi pyytämistä. Ja joskus tämä sana sydän merkitseekin todella omaa tuntoa. Ja esimerkiksi kun David Naatanin paljastettua hänen syntinsä, valtava synti, niin hän rukoili näin. Jumala luo minun puhdas sydän. Ja hän siinä käytetään, nyt tulee Sari taas sulle tärppi, varaa verbi. Eli se on ihan se sama verbi, joka Jumala loi maailman. Siis tämä, että Jumala luo ihmiselle anteeksiantamuksen kautta puhtaan sydämen ja puhtaan omatunnon, se on luomisihme. Se on ihmeellinen. Ei se ole mikään itsestäänselvyys.
Ja sen tähden Daavid nämä tunsi, niin hän sanoi, anna minulle uusi vahva henki. Älä heitä minua pois kasveesi edestä, äläkä ota minulta pois pyhää henkeäsi. Anna minulle jälleen autuutesi ilo ja tue minua alttiuden hengelle. Kun katselee Daavidia, kun hän oli syntinsä tähden mieli murtunut ja aivan kerta kaikkiaan huonokuntoinen, jos näin voisi sanoa. Ja kun hän rukoili ja Jumala loi hänen puhtaan sydämen, niin miten hänen aivan koko elämänsä ja olemuksensa muuttui. Jumala tekee hyvää. Jumala ei kannata juosta pakoon. Tämä, että kun me rukoilemme puhdista minun sydämeni, niin se on myös tahdon ja ymmärryksen ojentumista Jumalan tahtoon. Eli se ei ole vain, että nyt omatunto on puhdas, vaan minun tulee nähdä, mikä minun tahtomaailmassa tai ymmärrysmaailmassa on sellaista, joka johdatti minut tähän. Ja se tulee oikaista syvemmälle kuin siihen pintaan. Omatunto, se vasta mielenkiintoinen asia onkin. Oikein kalibroitu omatunto osoittaa oikeaa suuntaa. Jumala on luonut oman tunnon ja ihmisen omatunto on vieraantunut Jumalasta, kun ihminen on vieraantunut Jumalasta. Mutta kun me tullaan uskoon, niin meidän omatuntumme puhdistuu, kun me opitaan tuntemaan Raamattua. Meidän omatuntomme alkaa alkuperäismerkityksessään tulla kalibroiduksi kuin kompassi Jumalan sanan kautta. Ja silloin se näyttää tässä metsikössä oikeata suuntaa. Tarkkana. Nyt. Eli hebreaksi omatunto on matspun. Se merkitsee kaikkein piilotetuin paikka meissä. Ei me kukaan nähdä toisen omatuntoa. Soimaako se vai eikö soima ja mitä se sanoo? Mutta se on alun pitäen luotu, että se suuntaa niin kuin kompassi Jumalaan. Se on kuin moraalinen kompassi. Ja myöskin kielellisesti. Matspein on kompassi. Ja kun kompassista me tiedetään, että sitä kun käytetään, niin laitetaan näin, että se punainen nuoli osoittaa pohjoiseen, niin sama kielijuurta on tsapon pohjoinen. Ja nyt kun me kalibroidaan rukouksessa Herran edessä meidän omatuntoa, että se pohjoinen näyttää oikein. Hebreassa on sellainen sanonta ihmisestä, joistakin ihmisistä, että niillä on pohjoinen hukassa. Ja se tarkoittaa sitä, että he kulkevat ihan vääriä teitä. Ja nyt on meille se ihana, Jumala on antanut meille oman tunnon, sisimmän äänen, jonka kun me sitä kalibroidaan oikein, että se näyttää oikein, niin se on hurjan hieno. Mittari meille kulkea oikeaan suuntaan. Eikö se ole ihan? Ja niin tärkeä oli, että kun me rukoilemme, että puhdista sydämeni, että me Jeesus puhdistamme oman tunnon myöskin toimimaan oikein. Jos sille omalle tunnolle laitetaan paljon kaikenlaista väärää, eikä sitä puhdisteta, niin se alkaa näyttää ihan väärää. Mutta Jumala on antanut ihmiselle luomistyössänsä oman tunnon omaksi äänekseen. Mutta se ei ole automaattisesti sitä. No mikä ei ole sitten sydämen palvelua, niin kaikkinainen ulkokultaisuus ei ole sydämen palvelua. Jo Jesajassa Herra sanoi, että tämä kansa lähestyy minun suulla ja kunnioittaa. Huulilla, mutta pitää sydämensä minusta kaukana. Heidän pelkonsa minun edessäni on vain opittuja ihmiskäskyjen noudattamista. Ja samoin Jeesus sanoi tämän saman asian kuin Jesaja. Te tekopyhät. Oikein on Jesaja teistä ennustanut sanoessaan, tämä kansa kunnioittaa minua huulillaan, mutta sen sydän on kaukana minusta. Turha ne palvelevat minua opettaja oppeja, jotka ovat ihmisten käskyjä. Ja meidän tulee erottaa, ja sitten siellä on paljon näitä fariseuksille puhuttuja asioita, että he palvelevat minua kuitenkin hankkiakseen arvonantoa ja kunnia itsellensä. No on se kauheata. Palvella Jumalaa saadakseen kunnia arvonantoa itsellensä. Eikö aika kaavalla?
Mutta kaikkea tätä meidän maailma on täynnä. Meidän uskonnollinen maailma on täynnä. Yksi, mikä himmentää koko aika Jumalan työtä, on, että meissä itse kussakin on erilainen taipumus uskonnollisuuteen. Eli sellaisen, että me pidetään niin pyhänä kaikenlaista, mistä Raamatus puhuu mitään. Se on jotakin, mikä on ihmistekoista. Ja jos meidän Jumalan palvelus on sellaista, niin turhaa he palvelevat minua. Jumala etsii sydämensä mukaisia ihmisiä palvelukseensa. Ja tämähän hän on sanonut erityisesti, kun hän puhuu Daavidista, että mä oon löytänyt sydämeni mukaisen miehen, joka on kaikessa tekevä minun tahtoni. Ja kuitenkin Daavid lankesi tosi paljon. Eli Jumala etsi täydellisiä ihmisiä. Hänellä olisi hirveän, ei hän muita löytänyt kuin poikansa. Ja siksi hän oli ainoa täydellinen, joka saattoi meidän epätäydellisten puolesta mennä ristille, sovittamaan meidän syntimme, tehdäkseen meidät hänen kauttansa armosta täydellisiksi. Ja sellaisena me peritään taivaassa, Kristuksen täydellisyydessä, ei kukaan omassa täydellisyydessä. Turha haaskata energiaa siihen, mikä ei toimi. Käytetään meidän voimavaramme siihen, mitä meidän on kutsuttu tekemään ja mikä toimii. Kun me nähdään tämä Daavidin rukous, niin me nähdään, miten hän Daavid rukoili. Tämä on temppelin vihkimisen ja Salomonin, tai vielä varsinaista temppeliä vihite, vaan oli kerätty tavaraa sitä varten. Se löytyy näiltä dioilta. Mutta kun se on Jumalan sydämen mukainen mies, niin minkälainen on Jumalan sydän? Se on tärkeä tietää. Me tiedetään, Jumalan sydän on täynnä armahtavaisuutta, uskollisuutta ja niin edelleen. Mutta miten me opitaan tuntemaan Jumalan sydän? Jeesus sanoi näin. Kaikki on Isä antanut minulle, eikä kukaan muu täysin tunne poikaa kuin Isä. Eikä Isä tunne kukaan muu kuin poika ja kenelle poika tahtoo hänet ilmaista. Jeesus opettaa meitä tuntemaan Isän sydämen. Ja Isän sydän on sellainen kuin Jeesuksen sydän on. Ja hän sanoo, tulkaa minun tyköni kaikki työtä tekevät ja raskautetut. Minä annan teille levon, ottakaa ikeni päälleni ja oppikaa minusta, sillä minä olen sävyisä ja nöyrä sydämeltä. Niin te löydätte levon sielulle. Jeesuksen sydämen laatu. Filippiläiskirje siitä kertoo paljon, kuinka hän nöyryytti itsensä. Ja Jeesus on se, jos nöyryyttänyt itsensä. Eli tuli ylhäältä, alas, kärsi, otti päällensä tämän kurjan ihmisen osan ja niin edelleen. Ei hän olisi voinut kutsumustansa täyttää. Se olisi jäänyt tekemättä. Joskus voi olla meidänkin elämässä niin, että jos me emme nöyryytä sydäntämme Jumala edessä, niin palvelustyö tai mikä se kutsu onkin, se jää tekemättä. Me kompastutaan sillä matkalla. On hyvä silloin löytää Jeesuksen mielen laatu. Olkaamme siis uskollisia huoneenhaltijoita, korintolaiskirje kehoittaa. Pitäköön jokainen meitä Kristuksen käskyläisinä ja Jumalan salaisuuksien huoneenhaltijoina. Sitä tässä huoneenhaltijoilta ennen muuta vaaditaan, että heidät havaitaan uskollisiksi. Ja tämä on erittäin tärkeä asia Jumalan salaisuuksien huoneenhaltijana. Jeesus sanoi, että olette lahjaksi saaneet ja lahjaksi antakaa. Mutta jos me Jumalan salaisuuksien huoneenhaltijoita, niin se koskee ja ennen kaikkea sitä, mistä Jeremia puhuu niin selkeästi, jolla on minun sanani, puhukoon minun sanani uskolliseksi. Jos me olemme uskollisia palvelijoita, niin me emme ole niin kuin Jeremian aikaiset profeetat, jotka varastivat sanan toinen toiseltaan tai omalta kieleltään ja sanoivat, se on Herran sana. Vaan puhukoot minun sanaani uskollisesti. Älä muuta sitä, mikä on Herran suusta lähtenyt.
Ja nyt te tiedätte, että Pyhä Henki kirkastaa Jeesusta Kristusta. Pyhä Henki tahtoo vahvistaa sanan. Niin kuin kun apostolit lähti saarnaamaan, niin he lähtivät ja saarnasivat kaikkialla ja Herra vaikutti heidän kanssaan ja vahvisti sanan sitä seuraavien merkkien kautta. Pyhä Henki ei voi vahvistaa mitään muuta kuin Herran sanan. Mutta Pyhä Henki vahvistaa Herran sanan. Siellä missä seurakunnassa julistetaan Herran sanaa, se vahvistus näkyy myöskin ihmisten muuttumisena. Siellä missä puhutaan ja opetetaan vain ihmissanaa tai mikä on otettu toisen suusta ja näin me on tehdä ja nyt ollaan moderneja ja nyt meilläkin tehdään näin, niin ei muutu ihmisten elämät. Saati sitten Herra vahvistaa sen ihmeen ja merkein ja tunnusteon. Eli Pyhä Henki siunaa vain Herran sanan. Ja tämä on täysin tärkeä asia. Ja Herran sana, se on luotettava valon lähde ja aina ja kaikissa ajoissa ja edelleenkin tässä pimenevässä ajassa. Se on valon lähde. Ja Pietari kirjoitti sitä niin kuin, ihan niin kuin muistolauseen antaessansa, kun hän tiesi, että hänen lähtönsä on pian lähellä. Sitä lujempi on meille profeetallinen sana ja teette hyvin, kun otatte siitä vaarin niin kuin pimeässä paikassa loistavasta lampusta. Kunnes päivä valkenee ja kointähti koittaa. Eli nämä viimeiset lauseet, kunnes päivä valkenee ja kointähti koittaa, se merkitsee Jeesuksen tulemukseen saakka. Ottakaa siitä vaari niin kuin pimeässä paikassa loistavasta lampusta. Se ei muutu meidän aikaimme mukana, niin kuin nykyisin on niin kuin tapana sanoa, että se on vanhentunut. Ei se, niin, ei se tarkoita sitä, mitä se on ennen tarkoittanut. Ja se jatketaan, miten se on Pyhän Hengen synnyttämänä syntynyt. Filippiläiskirje puhuu tästä, kuinka Jeesus nöyryytti itsensä, oli kuulijainen kuolemaan asti, Haaman ristin kuolemaan asti. Olkoon teillä tämä sama mieli, eli lähettiläs edustaa Herraansa kaikessa. Ja nämä on sellaisia asioita, että voisi sanoa, kysyä itseltään, minä palvelen Herraa kyllä monella tavalla, mutta tuleeko tyylipisteitä? Eli millä tavalla se sitten tämä minun käytökseni ja elämäni, niin kuin vahvistaako se sen, olenko minä Herrani kaltainen ja käyttäydyinkö sillä tavalla? Mä seuraan jonkun verran, kun meillä on perheessä näitä muodostelmaluistelun tämmöisiä, ei niinkään osaajia, vaan valmentajia. Ja mä silloin tällöin katselen sitä, kun se on äärettömän kaunis urheilulaji. Niin, ja siinä aina annetaan, niillä on tietyt elementit, jotka pitää tehdä, josta saadaan pisteitä. Ja niin se on meilläkin tämä asiallinen juttu, mikä me tehdään. Mutta sitten tulee tyylipisteet. Ja useimmiten ne tyylipisteet ratkaisee aina, kuka siellä voittaa ja niin päin pois. Ja kyllä se pitkälti on meissäkin, että Herra antakoo meille sen armon, että me etsitään näitä Raamatun jakeita ja tämmöisiä, että me saadaan Herran mielen mukaisia tyylipisteitä. Eikö totta? Ja vielä filippiläiskirje, kun sanoi, että ahkeroikaa. Ja 13 jae tässä luvussa sanoo, että Jumala on se, joka teissä vaikuttaa sekä tahtomiseen että tekemiseen, että hänen hyvä tahtonsa tapahtuisi. Niin eikö se ole hyvä rukoilla, että Jumala vaikuta minussa tahtomista ja tekemistä. Jos sanot, että ei, jos sun tahtotilas on sellainen, että ei huvita, niin rukoile Jumalaa, että vaikuta minussa tahtomista. Ja tekemistä, että sinun hyvätä. Ja se alkaa huvittaa. Eli sun tahtotilas voi kääntyä Jumalan vaikutuksesta. Nimittäin hän on luvannut, Jumala on se, joka vaikuttaa sekä tahtomisen että tekemisen. Monesti johdatuskin on sellainen asia, että kun on sellainen, että ei oikein tiedä. Mä rukoilen monesti, vaikuta tahtomista, tekemistä, että mä löydän sen oikean tien. Ja kyllä hän vastaa siihen, eikö totta?
Mutta tehkää kaikki nurisemattomia ja epäröimättä, että olisitte moitteettomat ja puhtaat, olisitte tahrattomat Jumalan lapset, Kieron ja Nurjan sukukunnan keskellä, joiden joukossa te loistatte niin kuin tähdet maailmassa, tarjolla pitäessänne elämän sanaa. Siinä meille tehtävä. Kuin tähti maailmassa, kurjan, Kieron ja Nurjan sukukunnan keskellä. Ja nyt Jeesus sanoi itsestään, että hän on maailman valkeus, joka seuraa häntä. Hän ei vailla pimeydessä, vaan hänellä on oleva elämän valkeus. Ja hän sanoi, että niin kauan kuin päivä on, ja se vielä on meillä, tulee meidän tehdä hänen tekojansa, joka on minut lähettänyt. Tulee yö, jolloin ei kukaan voi työtä tehdä. Me emme tiedä, kuinka kauan on päivä, jolloin me voimme tehdä työtä. Ja niin kauan kuin hän oli maailmassa, hän oli maailman valkeus, mutta hän ei jättänyt ilman valoa ja valkeutta tätä maailmaa, vaan sanoi omillensa, te olette maailman valkeus. Hän sanoi, te olette. Mutta sitten hän sanoi, että ei voi ylhäällä vuorella oleva kaupunki olla kätkössä, eikä lamppua sytytä panna vakanalle lampujalkaa, niin se loistaa kaikille huoneessa oleville, niin loistakoon teidän valonne ihmisten edessä, että he näkisivät teidän hyvät tekonne ja ylistäisivät teidän isänne, joka on taivassa. Eli toisin sanoen, te olette maailman valkeus. Eri asia on se, että onko se jossakin, missä se näkyy. Vai onko se peitetty, onko se vakanalla, piilossa. Sä olet valoa, mutta ei näy mitään. Mulla on sellainen vanha, me sanottiin ennen näitä saunalyhdyiksi. Onko kenellä käsitys, minkälainen sellainen on? Ja se on hieno, se on mun takkani päällä koristeena. Ja mä ajattelin, että se on erittäin puhutteleva. Ei se niin saisi olla. Siinä pitää olla sydän ja siinä pitää olla öljyä. Ja silloin se tekee tehtävänsä ja se valaisee. Ja näin on meillekin. Kristuksen mielenlaatuinen sisin eli sydän ja pyhän hengen öljy. Silloin meistä tulee maailman valo tähän pimeään aikaan. Ja niinhän sana sanoo, ennen te olitte pimeys, mutta nyt te olette valkeus Herrassa, vaeltakaa valkeuden lapsina, sillä kaikkinainen hyvyys ja vanhurskaus ja totuus on valkeuden hedelmä. Ja loppuun vaan ymmärtäkää, mikä Herran tahto on. Nämä diat mä jätän tänne jonnekin, niin jos te niitä haluatte jälkikäteen, niitä on saatavissa. Eli nyt me kysymme jälleen. Tämä ilta, kun on tutkittu, mitä on joitakin piirteitä, mitä on olla uskollinen Herran palvelija, luotettava Herran palvelija, niin haluatko sä, että eräänä päivänä, kun tapahtuu niin kuin tapahtui tässä Jeesuksen vertauksessa, ja hän tulee sun edes, haluatko sä, että hän sanoo, hyvä on sinä hyvä ja uskollinen palvelija. Vähässä sä oot ollut uskollinen. Minä panen sut paljon haltijaksi. Meillä on vielä paljon edessäkin päin. Mutta tässä hän sanoo, mene Herrasi iloon. Amen. Rukoillaan tähän päälle. Maailman valkeus, ja et sinä pyhä hengen ja sanasi kautta olet edelleenkin meidän keskellämme. Herra, me rukoilemme, että sinä saisit nyt rohkaista meitä, ihan jokaista, antamaan elämämme ehdoitta sinulle, niin että meistä tulisi yhden Herran palvelijoita, sinun palvelijoita. Herra, sinä totisesti olet, sinä olet hyvä Herra, sinä olet armahtava, laupias Herra. Herra, se kaikki mitä sä tahdot meidän elämäämme, se on hyvää. Anna Herra meille siihen oikein vahva luottamus ja usko. Vihollinen vain on sumentanut näkemästä ja maalannut mustin värein joskus tätä elämäntietä. Ja kuitenkin tämä elämän tie on valon tie, totuuden tie, rakkauden tie. Se on siunauksen tie. Anna tänä iltana jokaiselle uskallus sanoa, että Herra, tässä minä olen.
tee minun elämäni sitä, mitä sinä haluat tehdä. Ja voit olla vakuuttunut, ystävä, että silloin sinä löydät sinun elämässäsi sinun parhaimpasi. Kiitos Herra, että sä lähdet kuljettamaan meitä eteenpäin siitä, missä me olemme. Juuri tästä hetkestä. Herra, mä rukoilen, että sinä ja tällä hetkellä kuljet ja annat sinun anteeksi antamuksesi puhdistaa meidän omaa tuntoamme, missä se kokee, että ei olla kuljettu sun teitä niin kuin sinä olisit tahtonut. Ei ole täysisydämisesti kuljettu sinun teitä. Niin Herra, kiitos, että sinä annat meille nyt sen tahtotilan ja ymmärryksen antaa elämämme ehyesti sinulle. Et sinä pääset todellakin sen meidän oman tuntommekin kalibroimaan oikein. Että se alkaa sanoa oikeita asioita ja näyttää oikea suunta meidän elämässä. Kiitos Herra, sä vahvistat sen miehen askeleet, jonka tie sulle kelpaa. Sä nostat, kannat ja pelastat. Kiitos Herra, että me ollaan tänä iltana aivan kuin samalla viivalla jokainen. Sä haluat viedä meitä eteenpäin siitä, missä me olemme. Herra, kiitos siitä, että sä tunnet, millaista tekoa me olemme. Kiitos, että sinä et vaadi meiltä, vaan sinä annat. Sinä lohdutat, tuet ja rohkaiset. Ja valaise meidän silmämme, valaise meidän näkökykymme, Herra, että me alkaisimme yhä enemmän erottaa hyvää pahasta ja että me valitsisimme hyvään. Ja saamme kokea sinun elämäsi meissä vahvempana ja vahvempana. Tätä kaikkea me rukoillaan, Isä, Jeesuksen Kristuksen nimessä. Amen.